Joo, sehän on sunnuntai. Täällä sitä ollaan tässä pilkkihommissa. Tuolta minä otin... Miks se tuo pilkki? Ja nyt tuo aina minun kanssa yhtä aikaa minnekin. Tuolta otin vielä 25 ahventa otin tuosta ja siirryn tänne päin nyt. Tuosta sain pari, siinä on, nyt on siinä pari särkkeekin. Kolme särkkeä, olisiko niin? Minä siirryn nyt tuohon lähemmäs tuota kaasikon reunaa. Tuonne minä laitan tuo ootto-ongi. Sitten koettelen tuosta ympäriltä jostain pilikkiä. Ja katsotaan, että jos siltä saataisiin haukia. Täällä sitä vaan pilkitään. Mitä sinä kyllä karkkos, saatana? Joo, 110 ahventa minä tuosta taas ohi menen veji. Tuolta minä tulin noita kaislikkoja pitkin tuolta. Tuolta on koetellut ootto-ongilla ja ootto-ongilla nyt ei tänne ei haakia suotu. Minun pitää huomata tätä pieniä noita tasapainopiliikkiä kansanne. Niitäkin testailla ja näin nikkeesti. Mutta ryöstettiin siltä nyt se satakunta ahventa tuossa 110 tällä kertaa. Ja... Mukava tää oli tuossa. Mukava tää oli. Täytyy se vähän akkoa antaa vielä ootto-ongi olla tuossa. Ja... Jos sattuis tuurilla vielä. Haaki siitä ohi kulkemaan.